Sinun pitää mennä palville. Tuliko tuokin video? Joo. Tämä alle. Kuvaako se varmasti? Mm. Sitten on nuolleen sormista, mitä on tippunut. Ja niin kuin olisi ikinä syönyt. Oh. Nyt taas tulla maha täyttä. Ei tullut vielä. Hyvä. Enempää ei mahaa mahukkaasti. Pyyhitään mahaa. Noin. Sitten mennään takaisin, kato Oskari kurkkilta.